Hei Remo täällä ja olin tiistaina 29. elokuuta kutsuvieraana EA Mobile Suomen organisoimassa NHL 18 lehdistötilaisuudessa ja siellä oli ilmaiset juomat, join 3 limupulloa, ne olivat tämän näköisiä. Joten samat pippalot toista vuotta putkeen. Kello on 12.03. Olen tunnin etuajassa. Olin paikalla ja napsin 2 tuntia ja 20 minuuttia kuvamateriaalia, josta saksittuna on tämä pätkä nyt sitten koostettu. Mutta siitä huolimatta tämä tulee olemaan varmasti lyhyempi kuin viime vuoden video, silloinhan se oli tunti 52 minuuttia. Tämähän johtuu siis semmoisesta kauppasopimuksesta, joka vallitsi tässä tilaisuudessa, ja osanottoa varten se oli allekirjoitettava. Eli varsinkin mun pitkäaikaisten katsojen näkövinkkelistä, niin tää video vähän näyttää ja tuntuu sellaiselta, että ihan kun tästä puuttuisi jotain, mutta sille on ihan syynsä tällä kertaa. Ja olen syynännyt sen kontrahtilappusen niin tarkasti, että tiedän mistä sitä tietoa saa jakaa koskien tätä peliä. Sitten vaihteluna viime vuoden videoon. Tämän videon kuvamateriaali on kokonaan sieltä tilaisuudesta. Jos mulla tulee jotain mietteitä, niin kuin tässä alussa, tai sitten jossain muussa kohdassa, niin sitten sitä tulee vaan tämmöstä narrationia niin sanotusti päälle, jälkikommentaarina. Ja sitten pitää myös tietysti sanoa, tämä valotus, tässä on siis amatöörimäisellä tasolla, minähän en ole mikään ammattikuvaaja, niin mä unohdin kokonaan tämän valotuksen tässä tilanteessa, kun toi kamera oli just tässä asennossa vasten noita valoja tuolta, joten sitten naamaa ei oikein näy mitenkään kunnollisesti tossa. Joten muuten niin saatte näin päälle päin seurata itse, että miten tilanteet eteni täällä kuvamateriaalista päätellen. Tosin mä voin vetää tähän alkuun yhteen, että ketä siellä oli ja mitä siellä tapahtui. Elikkä porukkaa päästettiin tietysti sisään jo etukäteen, paitsi että juuri kukaan nyt ei tullut paljon etukäteen, paitsi minä sinne. Sitten kello 1 oli vastaava presentaatio, esitelmöinti, niin kuin viimekin vuonna. Viime vuonna se kesti semmoiset 48 minuuttia, ja nyt tänä vuonna se oli 33,5 minuuttia. Sen jälkeen kaikki sai hajaantua konsoleille, ja ne aloitti ne yksityispotit saman tien, ja ne jatkoi sinne kello 4 päälle pitkälti. Mulla oli varattuna aika kello 16, pääsin aloittaa kyllä vasta varttia yli kello 4, ja mulla oli varattu se just tasan 15 minuuttia. Elikkä keskusteluaikaa tuottajien kanssa, tai tuottajan ja markkinointijohtajan kanssa, eli Clement Kwongin ja Evan Dexterin kanssa huomattavasti vähemmän kuin mitä oli viime vuonna. Näiden herrojen lisäksi videolla esiintyy teille monille muitakin hyvin tuttuja naamoja. Näitä ovat Kiho, Hansulinho, Dominointi, Kenu ja Rapsu. Näiltä herroilta olen pistänyt tämän videon deskiin linkin ainakin johonkin heidän sosiaalisen median kanavistaan tai tileistään. Joten eiköhän se siitä. Tämä kuvamateriaali mitä tässä on, niin tää oli ennen sitä presentaatiota, eli ennen kello 1. Ja se oli varsinaista sekoilua, koska piti saada kamera jotenkin asentoon, plus sitten vielä, että mä unohdin laittaa capturen päälle. Mä laitoin sen päälle vasta sitten, kun Kiho tuli paikalle. Harjoitusleiri, eli tää tulee kun ekaks avaa pelin. Opin perusteet uudella harjoitusleirillä. Katso videoita Kanadan maajoukkojen ammattilaisilta, jotka opettavat sinulle oikeat liikkeet oikeisiin hetkiin. Uusia pelaajia varten siis EA päätti tälle vuodelle pistää peliin yhdessä sen myötä, että ne sai Kanadan maajoukkueen lisenssin peliin. Niin kun on tämmösen harjoitusleirin, mitä ne markkinoi Kanadan maajoukkueen harjoitusleirinä, mitkä sisältää kaikenlaiset tutoriaalit siitä, että miten tätä peliä oikein pelataan. Täällä on tämmöset vähän niinku advanced tutorials sitten täällä lopussa, että vaitsiot, saucer pass, ihan kiva tasoitus tässä, että täällä on ensin tämmöset helpot tutoriaalit ja sitten jatkuu opin lisää, täällä on vähän vaikeampia lättysyötöt ja maaliuskahina, laitasyöttö. Vielä eteenpäin. Elikkä koska tässä ei ole net... Kato, terve. Moro. Ne onkin nyt vähän niin kuin sidottu tiukemmin kuin viime vuonna. Mullakin lähti heti tunti pois videon pituudesta, kun katsoi tota. Tää on tää uusi päävalikko, mikä tässä... Tää meneekin nyt silleen, että tässä saa valita, että mitä siihen laittaa. Custom päävalikko. Ketäköhän tämä on kaikki nyt tulossa, että... No sä tuli tuosta äsken. Okei. Taas vaihteeksi. Tuli tota... e-sports-ammattilaisia, että olisiko tulossa se dominointi ja muita. Haetaan kaikki mahdolliset. Kaikki. Vaikka kai se täytyy mennä pelaamaan. Niin.
sä otit kuitenkin kamat. Otin. Joo, kaivoin naftaliinista. Tää oli 10 vuotta vanha läppäri. Mä en höräytitte, kun olet kääntiin. Niin oli kai sellainen rutina ja kolina. Kun... Joo, melkein sanoisin, että helvetillinen prosessi saada noin kiinni noin tuotteet tonne. Tai vähän avukutittaa. Se on muuten tuolla sisässä, pitää repii se tuohon eteen ja kaikkea muuta seikkailua. Tässä ennen tätä presentaatiota, niin Kiho vähän pelasti tämän tilanteen tulemalla paikalle. Mä en olisi varmaan muuten huomannut, että mulla ei ollut vain nauhoitus päällä tuossa elkatossa. Eli tosiaankin hauska juttu. Unohdin laittaa nauhoituksen päälle. Olen nyt hölissyt tässä tämän näytön edessä hetkisen verran. Tarjoulut on vielä säilynyt, koska kello on vasta 5 minuuttia vaille. 1. Eli tässä siis on tää päävalikko, tai se mitä sinne saa valita. Tässä on nämä tähdet siitä, että mitkä sinne on valittuna. Tai mitä muuta, että jos katsotaan kolmio, irrota ruudun kiinnitys ja sitten, että kiinnitä aloitusnäyttöä. Täältä voi valita vaikka kaiken mahdollisen. Jaha. Siitä ei näistä. Kiitos. Joten NHL 3:ssa oli tässä koko pelissä tämä kolmaskin vaihtoehto, Circuit Mode, jota mä kävin vähän katselemassa sitä. Muistaakseni tässä 3-speedissä sai kuitenkin ton ihan ekan pelin koittaa. No sinne ei kyllä pääse. Fridge Raiders, mitä ihmettä. Mitä tätä, niin eikö näitä piirejä ole sitten Yhdysvaltain ulkopuolella? Tuleeko näitä divisioonien mukaan, NHL:n divisioonien mukaan ilmeisesti? Paikallinen. Tähtipelaaja. Olet voittanut kolikon heiton. Valitse säännöt, joita käyttäen haluat pelata. Eli siis, ymmärsinkö oikein, jos häviät kolikon heiton, niin eikö niitä saa päättää vai? Mutta enhän mä edes ehtinyt peliin ennen kuin tapahtuma varsinaisesti alkoi. We'll get the event going. Jotenka tämä presentaatio sitten kesti täsmälleen se 33,5 minuuttia, jossa Evan Dexter ja Clement Kwong hölisivät paljon asiaa pelistä. Niin sanotusti se oli se virallinen osuus. Mutta siitä huolimatta niin, ja siitä huolimatta plus sen lisäksi, että aika moni muukin sen nauhoitti kokonaisuudessaan, niin sen audion voi kuunnella tämän videon deskissä olevasta linkistä. Mutta mikä tässä presentaatiossa sen alussa mua etenkin ihmetytti oli se Evan Dexterin kommentit tästä kauppasopimuksesta, koska ne oli hienoisesti ristiriidassa sen varsinaisen sopimuspaperin kanssa, missä oli sitä mustaa valkoisella. Mutta siitä huolimatta mä toimin tämän videon suhteen sen kirjallisen sopimuksen pohjalta. Joten kun se esitelmöinti loppui, niin mä hajaannuin sitten takaisin siihen samalle paikalle, missä mä olin aikaisemminkin, ja jatkoin siitä jotain ihmettelemistä. Okei, elikäs Kwong ja sitten Evan jutteli tossa sen vähän reilu puolisen tuntia. Ihan suurimmassa osakseen semmosista jutuista, mitä tiedettiin jo etukäteen. Siinä tuli jo vähän vastauksia siihen, että mitä te muuta eilen Twitterissä kenties vastailitte. Elikkä kyllä sen franchisen vuoden 32. joukkueen saa pistää minne vaan, just tossa oikealla puolella kihoon. AHL joukkueen saa laittaa taas mihin vaan. Jep, samoin AHL. Just tässä oikealla puolella kihoon vääntämässä sitä yllättäen Helsinkiin. Tämähän sinällään se, jos miettii NHL-laajennusjoukkue Euroopassa. Sitähän on puhuttu tässä jo vaikka kuin monta kymmentä vuotta, mutta sehän se syy siihen yhä on se, että matkustaminen tulisi vaan niin älyttömän kalliiksi siinä tapauksessa. Mä just ehdin tähän NHL 3:iin, niin katsotaan nyt sitten. Aha, kaukalaavut taas vaihteeksi. Olisiko ne pitänyt laittaa pois tuolta joten? No ei, vähän tässä mietin vaan, että mitä siinä oikein tekisi. Koska, kuten sanoin, sitä aikaa on ennen sitä haastattelua ihan huolella, mutta hävisi, niin pääsee eteenpäin. Okay. Pitikin laittaa se vaikeasta sanoen korkeaksi. Terve. Tuliko taas töistä tänne? Okei. No sentään. Tuolla on NS Pro Player -homma tuolla oikealla. Sitten vielä piti muistaa, että tämä NHL 18 -teema vaihtaa tänne, että saa edes käyttää tätä Captorea, koska soundtrackista tulee sitten copyrightit. Muutenkin, onks tossakaan laitteessa, mitä nuo pro-playerit pelaa tuolla, niin siinäkään netti-yhteydessä.
kun se oli kuulemma Xbox. Niin kyllä siinä boksissa itse asiassa oli nettiyhteisö. Sieltä pääsi sitten pelaamaan myös huttia ja craftia. Tosta otat tommosen pari jakkarin, pääsit pelaamaan sille istuvalle. Sitten sai nipin kostaneita. Haluatko tuolle? Ei sen, ei kiitos. Niin, se on kuule hyvä täällä seistä istuminen tappaa. No niin. Niin, sitä sanotaan nyt kyllä joka paikassa. Sitä paitsi kun sä seisot niin koko ajan, niin kun aineen vahvittaa. No niin, niin. Jos te mietitte, mikä tarkoitus tämmöisellä höpötyksellä oli, niin mähän olin katsomassa tekijälistaa ja etsimässä sieltä kyllä tiedätte mitä tietoja. Jahas, ei ollut muuttunut. Jason Simpson, NHL 3:n ääni. Kuten huomasitte, niin ne tekijät olivat ihan samoja. Ja siis tosiaankin yllättävän nopeasti ne vetää näitä vuoroja läpi tässä haastattelussa. Annettiin 15 minuuttia keskimääräiseksi ajaksi. Näin jälkikäteen kaikenlaisen syynäilyn jälkeen tajusin, että olisi ollut itse asiassa ihan sallittua mennä tuonne kokoonpanoihin ja napata sieltä kaikki esim. Liigareitingit talteen ja esitellä ne ja ladata niistä se, että NHL 18 Liiga Ratings video ja tämmöstä hauskaa, mutta ei vaan nyt tullut mieleen tällä kertaa, valitettavasti. Kun katsoo silleen, suhteuttaa viime vuoteen, niin viime vuonnahan täällä oli silleen, että tuossa neuvotteluhuoneessa oli Xboxeja, ihan hirveä määrä, ja niissä Xboxeissa oli se nettiyhteys siinä. Ja sitten on näitä PS4 tässä käytävillä, niin kuin viime vuonnakin, ja näissä ei ole sitten sitä nettiyhteyttä. Ja tuolla on toi yksi Xboxi isolla näytöllä, missä kaikki pro-jätkät pelaa tällä hetkellä Hansu-dominointi. Katsotaan nyt yksi juttu tässä, eli jos te saatatte muistaa sen Betan statsivideon, missä mä esittelin, että kuinka paljon pitäisi olla mitäkin, että tulee joku numero irti sieltä, niin kuten huomataan, mitä tahansa tässä näin, kun kaikki statsit on 66, vedetään yksi pykälä alaspäin, niin kuin kurinalaisuutta, niin pau, kokonaisuus putoaa saman tien yhdellä. Oletko ottaa Trissiin vastakkain? Otetaan, ihmeessä. Käy. Yes. Oliko sä just tuolla äsken? Joo, mä olin just. Sä edustat laitiin. Joo, ja gamersiin kanssa. Okei. Okay. Elikkä tässä seuraa mun ainoa 1v1-matsi tässä lehdistötilaisuudessa, ja kyllä täytyy sanoa, että mieluummin otin sen matsin tätä Live Gamersin edustajaa vastaan tässä kohtaa, enkä jotain Hansua tai dominointia. Vedä sä veikon sen, mä vedän Montreal. Okei. Ai saa. Hyvä oli. Haluatko valittaa ampumisen ylöspäin? Mä en oo ikinä kato pelannut silleen, kun mä oon aina pelannut onlineissa näin paljon. Tuttu kikka. KHL ei oo oikeuksia. Aha, tää on kyllä rankka. Mikä? Tuleekohan tää kumpaan päätyä? Aha, tää tulee tänne päätyä. Se on kone maalissa. Okay. Olisin voinut koettaa näitä ihme uusia kikkoja, mutta mä en osaa niitä vieläkään. Oho, se on manipakka. Oho. Onko se aina niinku miinus yksi vai? Mitä se nyt tapahtuu? Onko se niinku vastustaja, että otetaan vaan yksi maali pois? Ei näkyy. Mitä sä Venan teit tuossa? Yksin pelin, tai sitten uuden pelin puolella? Uuden pelin puolella ei silleen gameplaysta silleen, mulle se gameplay on aina vähän silleen toissijainen, että okei, uusia juttuja, jihuu, mä teen sen siinä missä muutkin tekee niitä. Mutta mä oon kiinnostunut enemmän nyt pelin mekaniikoista ja miten tietyt ominaisuudet vaikuttaa. Esimerkiksi se, että jos jollain pelaajalla on 90 nopeus, niin paljon se huippunopeus on oikeasti siellä kentällä, kuin monta kilometriä tunnissa. No joo. Niin näin yksityiskohtaisia asioita. Se menee tämmöiseen. Että tämän uuden pelin kohdalla, niin mitä nyt tulee mieleen, niin on, että tässä on kaksi uutta liigaa tässä pelissä. Tässä on Hockey Allsvenskan, Ruotsin kakkossarjataso on uusi, sitten on Itävallan pääsarja, Erste Bank Ligaen, ja sitten on CHL. Täällä voi pelata koko Champions Hockey League-turnauksen. Vihdoinkin on keskittynyt Eurooppaankin vähän enemmän. Joo, kyllä, just näin. Ja sitten CHL on vielä lisää jengiä vielä siinä päälle. Jostain niin kuin ihan ihmeellistä paikasta, Puolasta ja Iso-Britanniasta. Ui juma! Joo, ja taas läpi. Ja nyt tulee. Ei ole! Kyllä tää on vieläkin tää sama veivi menee. Siinä on, että 7 maalia tehnyt voittaa, eli näköjään vielä jatkuu. Jonkun aika. Että kun sä tulit tänne tekemään tätä keikkaa, niin oho! Sehän lipsat.
Itse pääsee ikinä siellä 7. Mitkä säännöt? Ah, niin, mutta se menee vastustajalle näköjään ja sitten pitää kiekon hallussa. No yhtäkkiä tämä peli on taas 2-1. Tämä on vapaana näin. Pomppi. Ajelin oma maakka. Kyllä täällä. Tästäkin suunnasta menee melkoiseen helposti. No toisaalta ideahan on tässä pelissä niin nimenomaan maali tulee. Ei vittu! Oliko siinä? Menee vaan niinku... Tehdysmaalaisia. Tehdysmaalaisia vaan johtaa kyllä ihan 7 muna. Mitä helvetin ponnekki mulle tuli? Mutta vielä jatketaan. Se on yllättävän hyvin omasta mielestäni olen nyt väärään päätyyn. Oho, joku Weber. Weberi. Yllättävää. Taas rakkari. Ei ollut edes lähellä. Tää on tämmöstä. Menee joko backhand, forehand tai forehand backhand. Backhand, forehand, pum pum pum. Kyllä, kyllä. Onhan voisi niitä kikkoja koittaa, mutta kun... Vanhatkin menee, niin... Niin, mitäs sitä turhia? Ei täällä maalilla ole mitään väliä. Jep. Mä annin pakki ratkaisen. Ei oo, ei siellä päinkään. Mulla on Fleur, Laina. Näin itse asiassa. Fleur se on. Ai niin, mutta senkään. Pentele. Toi oli kyllä semmonen, että menipäs. Meni sellainen hups. Niin, syötin vaan. Yes. Hei, kiitoksia tästä. Kiitos ihmeessä. Ilman manipakkia niin maalit olisi ollut 13-8. Oisko näin? Joten tämän ottelun jälkeen niin mä olin sitä mieltä, että ei tästä pleikasta kyllä mitään parempaa kapturia kyllä saa irti. Tai näin mä ajattelin. Kello on 2:30, tilannepäivitys. Otin jo GoPro-kameran pois, laitan sen lataukseen, että siinä on varmasti tarpeeksi sitten noita kello 4 haastatteluita varten. Muuten niin mä oon aika sidottu tässä tän kapturen kanssa tän pelin suhteen. Jos miettii, niin totta kai mä voisin täällä seikkailla rankkarikisoissa ja Friisissä vielä lisää ja sun muualla jossain harjoittelussa, mutta muuten niin varmaan niin tän pelin osalta niin voi päättää tän kapturen tähän, että korjaisen kamalan tuosta pois ja jatketaan sitten ihan pelkällä live-kuvalla sitten noista haastatteluista. Tosin kamera nyt ei kauaa kyllä repussa pysynyt sen jälkeen, kun tuli tieto, että siinä boksissa isolta näytöltä pystyy todellakin pääsemään myös pelaamaan huttia. Ja vielä tähän lisäyksenä, niin aika hyvässä seurassa, etten jopa sanoisi. Ja huomautun vielä siitä, että tämä sohvapätkä on saksittu ja leikattu hyvin pieniin paloihin johtuen siitä, että soundtrack soi tuolla taustalla jälleen kerran. Voita korve, Avalanche, vaikeustaso, ruuki, 2 minuutin erät, voita ottelu, palkinto, 800 tai 900 pointsia. Nytkö te päästään? Eli mentiin 300 pelaamaan yksi tommonen hut challenge. Ja voi kyllä sanoa niistä, että ne on helppo tapa saada nopeasti ihan hyvin noita coinseja heti kun peli tulee ulos. Että kannattaa kokeilla. Ei enää niin hyvin. Joo, kiskis. Come on. Näin omalta osalta voin sanoa, että se on ihan jännää nauhoittaa omia tekemisiä silloin tällöin. Sillä tavalla saa sen ilon sitten huomata jälkikäteen, kuinka idiootti on ollut tietyissä tilanteissa. Siis miten mä voin olla noin sokea? Tää oli jo helppoa näitten jätkien kanssa pelaamme. Kerta kaikki. No, tää pääsi ruukia. Niin joo, sekin vielä. Sekin vielä. Täytyy sanoa sinästä haasteesta, että ihan hyvä silleen, että näin kauan kestää. Kun tää vetäisi edes. 2 minuutin erät. Tosi nopeita nämä pelit.
on niin helppo. Missä kun se oli superstar, oli heti yli seuraava heti. Niin. Tai eka on tämmönen helppo ja helppo. Leskinen suomalaisen väriä sieltä. Peli 0-0-0 overall record. Niin ettei tuu sinne. Eli ei oo välillä häviäs. Halvimmat paketit nyt 1500. Missä näkyy? Näkyy ne täällä. Täällä on yhä tää sama shiger kuin aikaisemminkin, mutta vähän erinäköinen. Sitten kun valikoissa alettiin pyörimään, niin arvatkaas mihin se huomio sitten kiinnitty. No siihen, että keitä mahdollisia uusia pelaajia olisi. Hutsankari kautta legenda osastolla kenties tullut. Ja jälleen tarkan syynäilyn jälkeen on perusteltua, että näiden kyseisten pelaajien nimien mainitseminen onkin yllättäen sallittua. Miten se saako draftis nyt noit joka jenkis on niinku? Ne draftii on. Online, offline, on teemat. Samalta näyttää. Ja yllättäen täällä on samoja demoja kuin viime vuonna. No tääkin on sama kuin viime vuonna, kuva vaihtaa. Niin, ja tässä voi nyt kaikki vaihtaa sitä kuvaa. Mm. Vähän. Draftille pelimuotona ei siis ihan oikeesti ollut tehty yhtään mitään. Ei oikein näytä, että... Tää edes kulahtui. Ei oo paljon mitään uutta tällä osastolla, mutta nää korttidesignit on kyllä hyvä. Joo, toi vähän ehkä liian lähellä on kulta ja bronssi. Ne on musta vähän ehkä liian lähellä toisiin se väri. Tää on tuli hyvä. Noi on ihan siisti, noi herokorttit on niinku, toi on siisti näköinen. Menut lataa kyllä yllättävän hitaasti, tuntuu siltä vieläkin. Draft Champions sets Matthews, McDavid, Ekblad, McKinnon ja Kupo. Nämä 5 pelaajaa ovat siis nyt draft-seteissä laitettu pääpalkinnoiksi. Ja jokainen näistä seteistä vaatii 30 draftilappua, että sieltä saa sen pelaajan haltuunsa. Ei oo niinku viime vuonna on palkittu joku Ray Emery ja Niklas Grossman. Joo, 30 lappua on nää kaikki. Centennial set. Täällä pitäisi olla nyt jotain. Ehkä legendoja. Sittler, McInnes, LaFontaine, Hughesy. Eli siis semmonen kuin Centennial setti on. NHL 18. Siellä on noin edellä mainitut pelaajat plus vielä Brett Hull ja sen Masterset-pelaaja on Brendan Shanahan. Shanahan on taidettu tunkea nyt tonne, koska mun mielestä täällä oli vähän eri jätkiä verran joka paikassa. Jos katsotaan Detroitia, niin täällä ei mun mielestä taidettu olla Shanahan vaan Vernon. Joten mikä Calgaryssä sitten? Higginla. Oko? Okay. Ei, siellä on McKinnison Calgaryssä. Jaha, nää vaihtelee näitä jengiä ihan huolen. Samat pelaajat eri jengiä. Joo, ihan uudet synergiatkin taas vaihteeksi sitten tässä ja koko. Aika hyvä, kun Jakubovin draftipalkintokortti on merkitty St. Louisin joukkueeseen, mutta se on siinä yhä Edmontonin paidassa siinä Action Shotissa. Katsak oli Arizonassa, niin tässä tulee tämmönen niinku ikuinen kierros. Kukas täällä? Downey. On nyt uusi herra. Okei, okay. Mietin jos kävis kattoo noita synergioita, että onko siellä minkälaiset boostit tänä vuonna. 5 joukkuesynergiaa. Eli näyttää siltä, että paras joukkuesynergia NHL 18 on alustavasti TN, jossa tulee plussaa tasapainoon, nopeuteen ja käsiin kahteen eri kategoriaan. Eli alustavasti kaikkiin joukkuesynergioihin tarvii 10 jätkää aktivointia varten. No tätä on yksinkertaistettu tänne Buffalo. Onks täällä Andrej Jack? Veikkaan Andrej Jack, koska se pelas Buffalossa aika pitkään. Joo, kukas on sitten? Tampassa. Vitsi, kyllä toivois. Dan Boyle. Cam Neely on nyt herrana täällä otettu pois legendat kohti. Mutta eipä näy legendoja täällä seteissä. Missäs ne on? Tulis legendat viime. Oli vaiheet, oli ne täällä jo siinä vaiheessa. Eli siis selvennykseksi, paketeissa olevia legendoja ei näkynyt missään. Ei Hutin kokoelmissa tai muuallakaan. Ainoastaan ne herot oli niissä kokoelmissa, ja ne oli aika lailla samat kuin mitä viime vuonna. Useimmat oli kuitenkin pistetty eri joukkueen herroiksi. On täällä toinen. Kuka se siellä? Jaakö? Voi olla aika merkitys. Joo.
Mistäs tämä nyt on tullut? On tää. On se! Hienoinen epic fail, kun Vegasin junnukortti Calvin Picard oli asetettu Coloradon joukkueeseen kokoelmassa. Oho. Owen Nolan! Wow. Wilsoni lähti kaappiin. Vai mikä herra se Chicagossa oli? Onko se Rooney? Mun mielestä Rooneykin oli siirretty Chicagon herraksi. No joo, mutta aika lailla tämän jälkeen niin kaikki hutista, mitä nyt siellä nähtävillä oli, niin oli nähty. Ja tämän jälkeen ei ollut jäljellä kuin ne tuottajahaastattelut. Ja sitä ennen tein kyllä tämmöisen yhteenvedon siitä, että mitä muutoksia heroseteissä oli oikein tapahtunut. This is gonna be really awkward, but I'm gonna try it anyways. Ja kuten jälleen tässä tuottajahaastattelussa minun täysin ala-arvoiset kameramiehen taitoni näkyivät. So you guys actually came here anyways for the second year in a row. Was this mostly obligatory or did you actually want to come here? Finland once again. It's not at all obligatory. No, we really like okay. It. Yeah. Why would you think it's obligatory? We're very happy to be here. Mm-hmm. Is there not like Helsinki? Yeah. Ja mulla oli se 15 minuuttia tässä vain aikaa, joten piti alkaa painaa kunnolla noita kysymyksiä sitten ja one of your biggest features last year was Draft Champions. What's the status of this game mode in NHL 18 changes, for example? Something like that. So perhaps we mentioned earlier the big mode that we're adding was solo challenges. Mm-hmm. So between, you know, that and other additions like threes, which was a really big mm-hmm. feature for us, and that was really kind of in line with the creative vision that we're going for as a product. You know, we like any feature, not just, you know, draft champions, we have to make decisions on where we invest our time and mm-hmm. resources. So unfortunately the draft champions wasn't something we were able to update. Mm-hmm. Now that doesn't mean, you know, it's not something that like we saw last year in HUD 17, especially with the post-launch patches and the updates. You know, not to say that we won't touch you know, multiple areas then, but we're currently evaluating all those plans. Yeah, I mean, the nice thing about Draft Champions is it's similar to HUD challenges in the sense that we can push new content dynamically. So there's no new sort of feature functionality to Draft Champions, mm-hmm. but our ability to do things like add new themes to the Draft Champion selection lists and stuff like that exists post-launch. So that's all stuff that we kind of evaluate as we move through the year as to where we can update and keep new content and coming in without you know, having to change the entire game. Eli kuten huomasitte tästä draftikysymyksestä, niin tämä oli yksi näistä mun Twitter-kysymyksistä, mitä mä sain edeltävänä päivänä ennen tätä lehdistötilaisuutta, mutta kun sitä aikaa oli annettu kokonaisuudessaan tähän tuottajahaastatteluun se 15 minuuttia, niin niitä ei kovin paljon muita ehtinyt siihen tunkemaan, mutta oman tietoisuuden mukaan voin vastata nyt muutamaan näistä. Pystyykö franchise moden laajentaa Tampereelle? Kyllä. Suurimpaa osaa mä en näistä osaa itse kovinkaan kattavasti vastata, mitä mä sain tuolla, mutta esimerkiksi tämä mikä on BioPron tulevaisuus, niin hyvin vähän muutoksia ne on lanseerannut tälle vuodelle tuohon BioProhon, että se nyt on huomattavasti ollut nyt tuolla taka-alalla tässä. Käytännössä ainut juttu, mitä ne sanoi tuosta BioPro-jutusta, että sitä on vähän nyt rajoitettu sitä pyydä vaihtoa ominaisuutta, että et se nyt tosta voi lähteä enää pyytäneen vaihtoa. Että siihen on nyt tehty joku vähän realistisempi systeemi sen vaihdon pyytämisen suhteen, mutta muuten ne ei puuttunut BioProhan siinä niiden esitelmässä, mikä kesti sen 33,5 minuuttia niin ollenkaan. With the addition of the NHL expansion, Vegas Golden Knights and the possibility of expanding franchise mode teams across the globe. There are also three new leagues. Mm-hmm. Hockey Allsvenskan, Erste Bankligan, and CHL. Mm-hmm. So as we well know, these teams consist of players with many nationalities, and there are the national teams there. And when I looked up the rosters in the national teams, there are still those old players from last year. Those same players, mm-hmm. you now have the possibility of replacing them with some new players from the from these teams. Are you gonna do it, or have you looked into this? Yeah. So with the roster updates, mm-hmm. I mean, not just, you know, for this example, mm-hmm. but for any roster updates we do post launch, mm-hmm. We'll look at, you know, are there different player movements, are there different mm-hmm. trades? So I wouldn't treat this case any differently if there's mm-hmm. fan feedback, hey, you know what, certain players should be on the national, mm-hmm.
you know, national team, you know, and especially given the status of the Olympics, you know, this year with NHL not going, we want to, you know, be authentic to the sport as well. And, you know, who knows, maybe come Olympics time, we do roster up and say, hey, here's your latest national team. So I think that's a great opportunity for us. Tässä tapauksessa niiden pitäisi olla kaksi kokonaan uutta maajoukkuetta, että niitä olympialaisia varten sitten, koska Etelä-Korean ja Slovenian maajoukkueitahan ei tässä pelissä ole ensinkään. What I've thought about is that most of the national teams, like the little countries, Great Britain, Poland, those players that are in those teams have been the same for about 20 years now, actually. The players that were implemented in like NHL 97, 98. Yeah, so a lot of those players, I can provide some context. A lot of the teams we need, obviously the team database, we need to fill out every spot. And a lot of those players we don't have rights for. But now you do. Yeah. And you were replacing these players and just totally dumping some of those for last year. For example, when you got those two Norwegian teams, yeah, you totally excluded all the fake players from the game and you haven't brought them back because you don't need them. Yeah, where we have an opportunity, my short answer to that is where we have an opportunity, we will look at updating. Tämä seuraava kysymys koski näitä uusia liigoja, mitä tässä pelissä on, ja sitä, että miten ne saattaisi tehdä noille maajoukkueille. Tästä asiasta mä melkein jopa sain tarpeeksi motivaatiota tehdä jo videota aikaisemmin, mutta mä käyn tämän asian nyt pikaisesti läpi tässä yhteydessä tämän tuottajien vastauksien jälkeen. Eli todellakin kun NHL 18 tulee nyt kaksi tai periaatteessa kolme uutta liigaa ja näin yli 30 uutta joukkuetta Euroopasta, niin ne joukkuet on täynnä semmosia pelaajia, joiden kansalaisuus on sitä luokkaa, että ne on harvinaisia, ne kansalaisuudet tässä pelissä. Ja näin ollen se pelaajamäärä, mitä niillä on, niillä mailla tässä pelissä, on niin minimaalinen, että niistä ei saisi edes kunnon maajoukkuetta kasattua tähän peliin niistä. Tämän vuoksi NHL 17 vielä viimeisimmässä verkkokokoonpanoissa oli yhteensä 10 maajoukkuessa 155 epäaitoa pelaajaa, jotka on ollut täällä vähintään NHL 2000. pelistä lähtien, jossa esiteltiin tämä EA Sportsin maailmanturnauspelimuoto ensimmäistä kertaa. Sitä määrää on vähennetty joka vuosi, kun on uusia pelaajia tullut näistä pikkumaista tähän peliin, mutta silti niitä on siis 155 ollut vielä NHL 17. Toivottavasti näistä ainakin semmoset reilut 40-50 katoaa ensi peliin NHL 18 sitten, kun kokoonpanoja aletaan päivittämään, koska niitä uusia pelaajia näille pikkumaille on tullut aivan järkyttävä määrä lisää suurelle osalle. Elikkä kun tässä pelissä on ollut viimeiset 10 vuotta nämä 21 maajoukkuetta, silloin kun Tanska lisättiin NHL 2005, niitä on ollut 21 siitä lähtien. Ja NHL 06 lähtien niin 9 näistä maista, elikkä kaikki isot maat, plus vielä sitten Slovakia, Sveitsi ja Saksa, niin niiltä 9 on saanut joka vuosi täyden maajoukkueen NHL 06 lähtien. Sen jälkeen tämän top 9 ulkopuolelta vaan Kazakstan NHL 09, koska siinä oli Venäjän Superliiga, niin ei ole saanut täyteen, kunnes vasta NHL 13 nettikokoonpanossa, kun Tanskan maajoukkueen sai ekaa kertaa täyteen. Sen jälkeen NHL 15-17 aikana Itävalta, Latvia ja sitten varsinkin sen jälkeen, kun Norja tuli ne kaksi norjalaista joukkuetta mukaan, niin niistäkin on saanut maajoukkueen täyteen. NHL 18 Norjan liigaa ei enää ole. Elikkä Vålerenga putosi pois, mutta Stavanger Oilers on yhä mukana Champions Hockey -liigassa. Sen takia Norjan pelaajamäärä on ainoa, mikä näistä nyt näyttää vähän putoavan, mutta monilla muilla, varsinkin sen takia, koska kokonainen liiga Itävallasta tulee peliin, niin niitä pelaaja tulee siis yli 100, reilusti yli 100 uutta itävaltalaista tähän peliin, ja niillä ei ole enää mitään ongelmia siitä osin. Ja sen takia, kun näitä muita pelaajia näistä liigoista tulee, uusi valko-venäläinen joukkue, uusi tanskalainen joukkue Champions Hockey -liigassa, uusi ranskalainen joukkue siellä, kaksi isobritannialaista joukkuetta Champions Hockey -liigassa, yksi italialainen joukkue Itävallan pääsarjassa, puolalainen joukkue CHL:ssä ja yksi unkarilainen joukkue vielä jopa siinä Itävallan pääsarjassa, niin tekee mahdolliseksi sen, että vaikka ei Unkarin maajoukkuetta ei ole tässä pelissä, niin siitä saisi ekaa kertaa ikinä kokonaisen maajoukkueen tehtyä, jos vaikka tekisi luo joukkueominaisuuden. Eka kertaa maajoukkueen saa täyteen siis yhteensä 5 maata NHL 18 näistä liigalisäyksistä johtuen. Sitten mulla oli aivan hirvittävä määrä kysymyksiä, mitä mä halusin kysyä, mutta nyt se ei ollut vain tietyistä syistä mahdollista. Ja nämähän koskevat niitä mun mielestä vielä mielenkiintoisempia asioita kuin mitä tämä maajoukkuehomma oikein oli tässä.
Joten mä hyppäsin sitten suoraan niihin mun viimeisiin kysymyksiin, jotka koski Hood Plazaa ja sitä yhteyttä, että mä nyt toimin osana Hood Plazan tiimiä nykyään. Ja tässä lehdistötilaisuudessa niin tuli tämmönen oiva tilaisuus vastaan esittää näitä kysymyksiä Hood Plazan puolesta Hood Plazan edustajana. Then I'm gonna scroll through a lot of questions because I can't answer them while these are on. You have been collaborating with some sites that want to be like hot databases, you know, of these sites. Mm-hmm. And I'm representing Hood Plaza here. Are you familiar with this affiliate of yours? It's a database site that covers hot cards. Yeah. I'm not familiar with Hood Plaza off the top of my head. We do have teams of people at EA Vancouver that live team? Not the live team, people that that tend to run more of the external facing Hood stuff like the database collaboration that you're referring to. That they might know what Hood Plaza is. Okay, but from the behalf of our CEO, I'd like to say something. Mm-hmm. So we thank you for cooperating with us during the past year. We are excited for a new year of EA NHL and are happy to distribute Hot 18 information with a website that only improves upon last year's experience. We hope for extending our cooperation for next year as well. I already asked about, are you guys aware of this cooperation? And even that you weren't, I'm still going to ask you, what kind of role does the NHL community's big social media influencers or website held considering the NHL series overall growth and marketing? I mean, it holds a huge role. It's, you know, we obviously place a lot of emphasis on the core community, not only from a marketing perspective, but, you know, we want to have the tools and the infrastructure where players or fans or community sites are able to access and share that content. Mm-hmm. You know, I assume Hood Plaza is similar to the database sites that I do know in the sense that players love to just go and engage with Hood cards and, mm-hmm. And sort of have a statistic-driven experience. So there's a couple, you know, components in terms of the way that it plays a role. One is, you know, we just want that experience to be available for the people that want it. Two is, you know, we'd love to hear the feedback. We get a lot of core fans like yourselves that give us really, really great, insightful feedback as to what we might be doing right, what we might be doing wrong, that informs the changes that we make. And then three, obviously, you know, we appreciate and love, you know, the people that spend their spare time talking and caring about our product. So it's big. Yeah. Ja seuraava kysymys, mitä mä esitin tästä Game Changer-ohjelmasta, mitä ne on nyt tässä harrastanut viime vuosina, niin ei tullut kehotuksena Hood Plazan pomolta, mutta mä ajattelin, että se olisi tämmöinen sopiva kysymys tähän jatkoksi. Tätä varmaan kysyivät nuo pro-playerit omassa spotissaan ehkäpä. About the Game Changer program that you have you ever considered of expanding that outside of the Americans? Mm-hmm. So it hasn't, it's funny, we just got this question a few minutes ago. Yeah. It's not an American-only program. We have had a European member. Mm-hmm. It's harder with European members only from a logistical standpoint because we tend to fly them into the studio. We ask them to spend multiple days, and sometimes that happens, you know, not on super short notice, but it can happen rather quickly. So when you add the logistics of international travel in, it sometimes gets difficult for people to say, yeah, I'm gonna spend 2 days flying, and then I'm gonna spend a week at your studio, and then I'm gonna spend two more days flying back because, you know, people have jobs, people have school. So all to say, we do think about considering it. We do think about expanding it, excuse me, and we do want to make sure that it has 100% global representation, particularly from our biggest player markets. For example, those guys that were here before, the top players of Finland, mm-hmm. probably have the time to come over. Yeah, absolutely. And a lot of people do. Mm-hmm. Yeah. So it's a matter of like finding the people that fit, you know, both from a time and logistics perspective, but also from the point of view on the game that we need to have. Yeah, I think one thing I would add to that, too, is not just, you know, kind of the regional diversity, but I think in terms of just your range of gaming experience. Right. Mm-hmm.
maybe we need to take a look at that and adding diversity from that angle as well. You know, and I think all in all, what I've been saying is we'll do whatever we can to actually better represent the actual players of our game. So if that means, you know, European diversity or more casual, you know, gamer diversity, we'll continue to look at those things. Then another question from our CEO. Occasionally, some third-party sources justify the relatively slow fixing of bugs and deficiencies in certain areas of the game by your development team being small-sized. How small does your dev team actually is in reality when compared to other EA Sports franchises like FIFA and Madden? Yeah, so there's no finite number of developers that work on NHL. The benefit of being in the same studio as, say, FIFA and UFC is there's a pool of shared resources that get cycled in and out of the product all the time. So there's no singular number that we can say, oh, this is X amount of people versus FIFA's Y amount of people. In terms of, you know, attributing studio size to the ability to fix things on a certain timeline, you know, sometimes that may or may not be the case. A lot of times there might just be more development or research work that goes into an individual bug that to a consumer might not seem that complicated, but it actually affects a lot of the tech in the back end that it just takes longer to fix, or we need to wait for a patch to be able to deploy the fix. That's really understandable. Some of the employees that you have has actually once started to explain these things, and it's just kept going on and on and on how complicated this thing is. Yeah. So, I mean, a great example is, you know, we on NHL 16, we had a bug. I can't remember what the actual bug was now. Doesn't matter. It was a bug that was a relatively small seeming bug, but every time that we tried to reproduce it in the studio so that we could find a fix, we couldn't, because that specific bug, the code related to it, didn't occur on a in-EA studio server. So we got tons and tons of feedback sort of saying, this is happening to me, like, here's a video of it, and we were struggling trying to reproduce it so that we could figure out what was wrong, and it turns out that it was impossible to reproduce from inside EA's walls. So stuff like that can change timelines, and while something might seem simple, oftentimes it's usually not simple. But I mean, the team does a pretty diligent job of both, you know, trying to stay aware of things and then obviously focusing our time and our priority and our resources on fixing the most important things as fast as possible. One thing I would add to that is, all in all, I think, again, looking at last year's, you know, what we were able to deliver last year in terms of the number of post-launch updates and us having a greater focus on not only fixing bugs, but adding features, adding, you know, even little things to drive further engagement post-launch, that is obviously something that we're committed to and will continue driving. You know, but that doesn't mean that we'll fix every single bug that, you know, that comes across the game, right? That's just not possible, like Evan's mentioning. It's going to be, at the end of the day, it's going to be a trade-off of, you know, it's going to come at the cost of something. But definitely we're committed to committing our support for our products, obviously. Well, that died. Apparently. I think that happened last year, too. Yes, it did, actually. Wait. No, it didn't die. It's just out of memory, I guess. Okay. Too much footage for the day. Well, last question about our CEO, from behalf of our CEO. What all kinds of employment does your dev team contain? For example, a coder or an animator? Tämä handheld, mikä tästä seuraa, niin tämähän on ihan kauhean näköistä, mutta mennään nyt näillä sitten. There's a long version and a short version. I'll give you the short version. You know, obviously when it comes to gameplay, physics, a lot of smart people on the gameplay team, also a lot of developers, engineers that would kind of, you know, work across, you know, gameplay, but also generalists that develop our modes, you know, online engineers and as such. There's also a lot of work just to keep the game up and running that, you know, our players and fans, you know, don't see. So a lot of the infrastructure, technology that we need to upgrade and keep up with. I mean, those are all things that that we need to spend time on. They're high priority as well. So so that's kind of the engineering side in a nutshell. In terms of artists, obviously, people, a very large team designing the 3D art,
All the different textures, you see the beautiful arenas, customized equipment. That's all being delivered by the art team. So there's kind of the art and design side, and then there's the production and design team. So, people like myself, you've probably seen Ben Ross on our gameplay producer as one of the members of the production design team, who are really responsible for kind of driving the creative designs and the day to day and making sure we execute on the creative vision for our product. And then there's the all-important, QA team, quality assurance team, so testing our code, testing the features, making sure that we are delivering exactly what we need to deliver at the quality that we're expecting. So I guess in sum there, that's kind of the multiple parts, and I haven't even touched on, our marketing and partner teams. So yeah, it's a big effort to deliver a AAA title. Joo, se oli sitten siinä. Kuvamateriaali, mitä mulla on tästä tilaisuudesta, niin loppuu oikeastaan tähän. Mulla oli vielä hetki aikaa jutella näiden tuottajien kanssa, kun tuosta kelloa katoin. Mutta ne oli vähän niinku niitä juttuja taas, mistä nyt ei niin kauheasti saisi huudella. Mutta mä kuitenkin juttelin ja kyselin näistä jutuista ihan vaan sen takia, koska halusin tietää. Ja he vastasivat sitten sen mukaan, mitä he osasivat. Kyllä se ihan selvästi näkyy heistä, mutta ne vastaukset, mitä mä sain, niin oli vähän silleen typistettyjä, että hekin sanoivat siellä, että varmasti heillä on siellä tiimissä muita tyyppejä, jotka tietää näistä asioista, mitä mä niillä vielä kysyin tämän jälkeen, niin paljon paremmin kuin mitä he. Mutta näitä asioita sitten selvitellään ja puidaan paremmin sen jälkeen, kun peli tulee ulos. Tämän jälkeen oveen tuli koputus, tultiin sanomaan, että aikasi on päättynyt, ja minähän poistuin ja häivyin. En mä paljon enää pelannut siellä. Siellä oli siis siinä vaiheessa niin taas vaihteeksi niin melkein kaikki lähtenyt. Sama juttu oikeastaan kuin viime vuonna, ei siellä ollut kuin minä ja Hansu sen jälkeen. Poistuin siis taas paikalta, ja mä kuitenkin olin siellä sen 4,5 tuntia. Viime vuonna olin tosi 5,5 tuntia. Jotenka semmonen oli se, ja mulla ei oikeasti ole tähän sellaista enempää höpötettävää tähän, että kaikki mitä sain, niin oli tässä. Huonolla kuvanlaadulla, huonolla äänenlaadulla ihan varmasti suurin osa. Mutta se nyt oli sentään jotain. Kyllä tästä nyt, jos olette hyvin tarkkuuloisia ja pystytte erottamaan melusaasteesta tiettyjä asioita, niin kyllä te tässä saitte semmoista ennakkotietoa, mitä te nyt ette välttämättä olisi muualta saanut näin 2 viikkoa etukäteen ennen kuin peli tulee ulos. Joten näkemiin täältä erää ja seuraava NR-video, olisikohan se sitten suoraan NHL 18-avausvideo. Eipä siinä sen ihmeellisempiä. Jep, loppaus.